Mä luulen, että nyt täytyy vähän ehkä laittaa vaihetta pienemmän että kakkoskanavankin suhteen. Eli viimeisin kuukausi, kesäkuu, tuli kokeiltu semmoista haastetta, en tiedä huomasitteko, mutta laitoin joka päivä uuden videon kakkoskanavalle. Yllätyin positiivisesti siitä videoiden vastaanotosta, eli siis idea oli tehdä juuri tollasia helppoja, simppeleitä, lyhyitä ja ytimekkäitä videoita. Selkeästi kommenttia ja tykkäyksiä ja näyttökertojen perusteella olette kyllä tykännyt niistä, eli jatkossakin olisi tarkoitus päivitellä vähän kaikennäköistä pientä sinne kanavalle aina silloin tällä. Mä luulen, että mä nyt heinäkuussa otan vähän rennommin, ettei tarvii ehkä ihan joka päivällä keksiä mitään lyhyttä pätkää, mutta varmasti tämä kanava pysyy aktiivisena jatkossakin. Kertokaa kommenteissa, että mitä tykkäsit tuosta kuukauden kokeilusta, että mun mielestä oli ainakin onnistunut tuollainen 30 päivää putkeen lyhyitä ja ytimekkäitä videoita. Videoiden määrä tässä kakkoskanavalla varmaan hieman laskee, mutta kyllä mä kokeilen tännekin aktiivisesti päivitellä, eli ei siinä, palataan sitten seuraavan videon merkeissä taas asiaan. Tämä oli vaan tämmönen todella lyhyt päivittely. Kiitokset kaikille videoiden seuraajille.